No niin. Saatana. Lauantai iltaa lumisesta Iisalmesta. Joo, kolmatta viikkoahan tässä 3 viikkoa on käyty koulutusta nyt ja ei mitään ongelmata. Tammikuun alussa viimeistä alkaa sitten harjoitteluhomma, työharjoittelut ja nämä. Ja ei mitään ongelmata. Tästä se homma etenee. Ja siinähän tosiaan tulla koulutuksen, niin siellähän joku on nimettömänä tekemään nyt, ketä tällä nyt, kuka siellä onkaan, se joka tekee. Niin nimettömänä tekemään valituksia tuosta koulutuksesta. Meillähän niin työkkärissä siellä on se yhteishenkilö, kelle pitää sanoa, että ongelmia. Niin se on vielä ylemmäs ruvennut tekemään niitä ja nimettömänä tekemään tiloista, missä olla. Tai, no siellä semmoiset, mistä niitä nyt sanois? Kokkostilat, siellä on keittiö, siellä on keitte kahvia ja blää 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 ja näin. Niin. Ja sitten ylipäätään, sitten se on vielä sanonut sillan kirjoittanut, että tuo kurssi pitäisi lopettaa, tuo koulutus. Lopettaa. Niin on saatana kyllä minä sanon, että kaikenlaista vössykkätä ne vittu tuonne ottaa. Potkisivat vittu ja laittaisivat karensin pienen, niin tuommoiselta pitäisi just kaikki, tuommoiselta vitun vali inisioita ja tuommoilta, niin jota ei kiinnosta mitään, että ne kaikki rahat pois kylmän viinistä, että hei, niin se pitäisi tehdä, ei, minä en niinku, no vituuttaa tuommoinen vitun inisi, vittu. Tässä koetetaan niinku työllistyä ja suohan jotta paikka, niin ei, kun joku vitun runkkari sillä inissä, saatana. Ja niin että mä menin sanomaan suoraan niille pitu opettajille ja sun muille, mutta ei, kun pitää inistä nimettömänä saatana. Ja no kyllähän se teoria onhan se. Kyllähän se vähän tylsää on ja välillä semmoista ja tämmöistä, mutta kun se voi tässä elämässä on sillä, että joskus pitää mennä, olipa se nyt mikä tahansa työ tai koulutus tai reenominen tai mikä tahansa, niin joskus pitää mennä sinne mukavuusalue ulkopuolelle. Se nyt on päivänselvä asia. Jos ei ole valmis menemään, niin aika vaikeaa sitä elämistä tullaan sieltä ylipiättä. Mutta semmosia ihmisiä on. Ei olla valmiita niinku semmosia asioita. Oho! Mutta ihan sama. Minä nyt on kuitenkin lähtenyt tonne ja minä jo sen loppuun, kun lähtikin vaikka sitten kaikki muut vittuu sitä, mutta minä jos sen loppuun käyvän ja menen harjoitteluun ja näin poispäin. Niin sinne on piästynyt, niin silloin se homma hoidettaa loppuun asti. Ensi viikolla pitää sitten aatohommoa. Varmaan maanantaina. Käydään hakemassa uusi auto. Ne nyt ihan tuli terään, mutta kuitenkin niin. Se ei ole, no semmoisen voi sanoa, että se ei ole Volvo. Eikä se ole Mersu, eikä se ole Pemarikka. Se ei ole mikä, eipä mulla ottanut sitä merkkiä muuten olla vielä. Farmarihan se tullut nyt olemme, kun on koiria ja lapsia ja sun muita, niin ei sitä millään pikkuräpsillä pysty sillä ajelemaan. Mutta kuitenkin niin. Jonkun näköinen pekoti sitä tullut. Katsomme sitä ehkä maanantaina sitten videon merkeissä, että millä sitä sitten huristellaan. Eikä se ole Opelikka. Ei mikä ollut ennen. Siinäpä se onkin pähkinä, että mikä se on. Ja. Eikö tässä. Sen kummasempi. Ei mitään ongelmata. Päivä kerrallaan. Mennään eteenpäin. Joka aamu nousen kello 7.30. Harjoittelu kun alkaa, joudun nousemaan todennäköisesti kello, otapas nyt, varmaan jo 5.30 tai jotain vastaavaa. Kiinteistö alahommat, niin ne alkaa kyllä aika aikaisin aamulla. Ja jokuhan se, niin nythän siellä joku tuossa vähän aikaisesti kommentoi, että
eihän ennen talonmiehen tarvinnut käydä mitään koulutuksia, mutta joskus 90-luvulta ja joskus vittu mun nakki ja vittu palli, niin ensinnäkin niin se talotekniikka on aika paljon muuttunut niistä ajoista. Ihmisillä ei ole mitään käsitystä, että niin kuin mitä sillä, siellä on semmosia kaikkea taloteknisiä asioita, laitteita sun muita, että ei niitä nyt kukaan tahdo mennä rämpimään, saatana. Jos sinä et niistä tiedä mitään. Että että joollekin se ihmisesti on noin yksinkertainen se. Tuskinpä tuossa, en minä kestä sitä edes enempää selittää. Mutta ylipäätään talotekniikka ja tuommoinen, niin kyllä se nyt aika paljon on muuttunut 10-15 vuodessa. Ennen oli ennen ja nyt on nyt. Niin kyllä niihin vaan joutuu lukemaan ja käymään läpi, mitä sitä tietää, mitä tekee. Jos semmoisenkin sitten joutuu, niin eikä nykyään, eihän se mitkä talot, ei sitä yksi talo niin kuin harvo ole ennen kuin on talohuolto yhtä kiinteistöhuoltofirmoja, jotka hoitaa taloja ja useampia taloja. Että ja onhan niitä semmoisia yhden miehenkin firmoja, mutta joka tapauksessa niin ei se niin kuin ennen oli ennen ja nyt on nyt. Aika monessakin asiassa. Niin kuin näissä videoissakin. Ennen oli ennen ja nyt on nyt. Se on nimenomaan se asia, mitä jotkut ihmiset ei tajua, että tilanteet muuttuu, eläminen tilanne on muuttunut, onko se sanottu monena kertaa, niin onhan se viimeisen puolen vuoden aikana niin muutaman kuukauden, 7-8 kuukauden muuttunut paljonkin, että sen mukaan sitä aina mennään, missä tilanteessa ollaan, että sitten ollaan tässä tilanteessa ja käydään semmoista koulutusta ja koetetaan työllistyä sun muuta, niin silloin sitä mennään näillä eivällä, mitä on käsissä. Mutta tässäkin niin kuin niin, siellä nyt koettaa joku runkkari, saa koko kurssia keskeytettyä, että kun hänellä ei ole hyvä olla, niin on sitä vittu, kyllä minä ei vittu, että minua vituutta, kun minä ruppaisin ajattelemaan tuota juttua. Nyt sinne maanantona tullut joku työkkärin ukko sitten puhumaan asiasta, että mitäs vittua se tämmönen touhu. Pitää itsekin varmaan sanoa, että kuka se nyt onkaan, niin poppaa nuo sitten vittu, jos ei kiinnosta. Näin yksinkertaista se on. En tiedä, olisiko se semmonen, joka sinne nyt on väkipakolla sitten tunnettu. Vaikkei sanoa, mutta ihmeelliseltä kuulostaa, että ei mikään kelepo, saatana. No, eipä tuo on minun asia, olipa miten oli, mutta minä jatkan omaa reittiä, mitä minä olen just, miten minä olen suunnitellut, ja minä olen suunnitellut aika tarkkaan, miten minä tämän homman nyt menee. Ja mitä minä tulen tekemään, ei sun muuta. Näin. Tässä pieniä tämmöisiä kuulumisia ja ajatuksia. Ei tässä nyt kummoisia ajatuksia ole, mutta jotain kuitenkin. Jonkunlaista videota kuitenkin, niin ei hätää tule, että miksi et ole tehnyt kuukauteen videota. Niinhän sillä joku sanoo vähän kuukautta, niin no, jos sitä viikosta nyt se kuukkas vaan, millä matematiikalla oli vienettä, niin jolla on vissi se matematiikka jäänyt vähän vähemmälle kuin viikon välillä, kun minä tässä nyt suurin piirtein niitä videoita pukannut, niin siitä nyt on kuukkas saatu jotain, niin, mutta no, ihan sama. Aivan vitu sama. 9 minuuttia tuli taas paskaa. Mutta sehän riittää. Lähdetään tänne nurkkaukseen ja ruvetaan pukkaamaan tavaraa limmille. Se on hei hei.